Näin jatkamme 7-Elevenissä taas eteenpäin. Pitäisi löytää Family Mart. Ne vaihtuu valot punaiselle. Eli tästä uskaltaa tien yli hyppiä. Täällä on kaikki parempaa kuin Suomessa. Uskalla mennä tien ylitekään. Pidetään pieni tauko. Todella mukavaa asuinseutua. Siinä on rekka-auto ja mies on lähdössä jonnekin keikalle varmaan. En vitsi kysyä, kun en vitsi häiriköillä. Maaseutua. Sakaisi Osakassa on maaseutu, joka suo viljelystä sinne. Riisiä kasvaa. Tästä voisi vaikka en ylitä kohta. Mutta kävelytie menee tuolla. Ehitän hyvin yli. Tuttua aluetta nyt, kun näitä merkit on tässä. Olemme oikealla suunnalla. Nyt kun olisi tässä chatti, niin voi sitten kysellä kaikkia, mutta kun ei ole. Ei tosiaan sitä riisipeltoa vielä. Vai olikohan se riisiä? Minä veikkaan, että on. Toivottavasti ei kenenkään videon katsojan auto satu tähän videolle. Niin se vaan sitten pitää kohta lähteä takaisin Suomeen. Nauditaan vielä näistä viimeisistä päivistä täällä. Ikävähän tätä paikkaa tulee. Vaikka ei olekaan mitään kaupungin juttuja, mutta minä viihdyn ihan hyvin. Täällä voisi huoletta asua puolet vuodesta. Nykyään se vaan 90 päivän viisumin saa, että se on se 3 kuukautta. Sitten 180 päivää, kun se piti olla pois taas 90 päivää. Sitten jos kikkailisi se edes kuukauden täällä ja pari kuukautta pois ja taas kuukausi täällä. Ja täällä ei nestehukka pääse yllättämään, kun tuossa on juoma-automaatti. Hän vaihtelee siinä 100 jenin ja vähän päälle. Ja jos löytää tommosen kompiin, niin voi käydä sieltä ostamassa ja ruokakaupasta saa vielä halvemmalla juomia. Katsotaan mitä tässä on tarjolla. Tässä on tällaista juomaa tarjolla. 120 jeniä, 140 jeniä. Saalajenillä saa tommoista mausettua vettä. Monsteri 230 jeniä. Eli se on 1,5 euroa. Tämä on selvästi tämän teollisuusaluetta. Siinä asuu joku. Oli koiran kuva tuossa
olenkohan minä kuinka väärässä paikassa. Minulle ihan kohta katsottava pakko sitä Google Mapsia. 7-Elevenistä piti jatkaa vielä eteenpäin ja tulee Family Mart vasemmalla puolella. Pitää tuolla liikennevalojen kohdalla katsoa, ellei silmät ota. Siinäkin on viljelmää. Jos katsotaan tien ylite, ei tule ketään, eikä sieltäkään tule ketään. Tietenkin voisi ottaa tämän panoramalinssin käyttöön tässä, niin voisi saada jotain parempaa kuvaa. Ihminen tulee, pitää laittaa kamera alas. Tässä on taas roska. Ja tuossa on se kumma. Kyllä täältäkin alkoi roskia löytymään. Tältä ollaanko jo liian syrjässä. Ei ole hyvä juttu, ei. Kattokaa, siellä on lintu. Huomaa. Siellä menee. Risteys, sitten pitää taas katko ja katsoa Google Maps. Olenko mennyt jo ohi? Tällä kävelytahdilla oletan, että en ole vielä perillä. 7 minuuttia. Sen takia videoin tässä samalla, että näkee ton ajan paljon käsillä mennyt, että saa ajatella missä ollaan. Saavumme tuohon risteykseen, niin katsomme Google Mapsia, ellei se tossa näy kohta Family Mart. Siellä on juoma-automaatti aidan takana. Ei tarvitsekaan katsoa, tuolla näkyy Family Martin. Näinkö minä oikein vai omia? Mikähän laitos tämä on? Näyttää joltain voimalalta. En pysty lukemaan, kun tuntee vaan muutamia merkkejä, niin jää tavu sinne ja tavu tänne ja siitä ei paljoa pysty. Joku paikka tämä on. Pitää jälkikäteen katsoa. Näkeekö silmäni oikein? Onko se Family Martin merkki tuolla? Tämmöinen paikka mikä lie onkaan. Kyllä se jotain tapahtuu, kun ihmisiä menee. Happy Summer. Parkkihalli. On se Family Mart.
pitäisi olla 2 polkupyörää, niin pääsi paljon nopeammin. Näin ruoka-automaatti, missä voi tilata ruokaa, vai mitä sitä voi tilata? Tehty hienoja tommosia puita tuolla. Kyllä, Family Mart. Tässä tää on muuten pisin video, mitä on tehty. En tiedä yhtään mitä teille puhuisi. Ja tämä on se Family Mart, mikä niistä videoista oli. Ja sielläkin juoma-automaatti. Aina kannattaa olla kolikotan mukana. Varmuuden vuoksi. Toto. Ja toi jo. Family Mart. Siinä on Family Mart. Pidämme pienen tauon tässä. Postilaatikko ja Family Mart. Family Mart on tuolla muutaman 100 metrin päässä. Ja nyt menemme käymään kaupassa. Tällainen kauppa.